Watch out, Kathy. One down. Kill me, Kathy. No, against Tony. Against Tony. Against Tony. I'm a sniper here. Aika paska sit tossa jo vetskariin siinä mieluummin. Nyt pitää oikeastaan tähän ruuun. Näin sitten näppelä. Rintsikataan oikeastaan. Voi mikki on märkä, pitää lopettaa. Have an excuse. Totta kai pitää tehdä, kyllä päästään se siellä. Vetää se heti pois sieltä. Joo. Vetää se vimppa. Yes. Vetä. Mikä on? Se. Vetää se vimppa heti alta pois, kun mennään sisälle. Joo. Tai no riippuu, että mitä siellä sit on. Että vetää se. No niin, tossa on jotakin juotavaa tuommoista, antaa vimppa olla. Vetää kuitenkin se vimppa näyttää. Joo, totta kai. Se mikä pitikin. Joo. Oi vittu. Varmaan haluan ne takit. Oh gosh. It's freaking cold. It was nice. Very, very cold. Nice, very cold. It's finished. Tough one. How's your... Yeah. Tuleekö sä haluat? Tuleekö sä haluat? En. Why did you put my boots there? More warmer. Yeah. Should I put my boots? Huh? You can use them. Nice, really cold. Ei halua. Kerjääks sä oikeesti? Kerjääks sä? Kerjääks sä? Mikki märkä. On se kongelma? Mikki on märkä, kato sitä. Kerjääks sä oikeesti? Moikka. Hei. Kerjääks sä? Tuoletko sä haluat? No freezing cold. Ah, yeah. Okay. In my case. No, no. Go. No. Yeah. No. Me jaden. Oh, se on hyvä. Yes. Mä so warm here. Thank you. Toni laittaa oikeastaan lopuun. Ja mulla on hyvä vatsa. Ota, ota vielä vähän aikaa, että se lämmin. Antti meni naisten teemme. Piti vähän auttaa myös näitä tuossa epätietoa. Tää on kyllä hirveän näpi. Ei. Se oli silloin, kun ennen kuin se tallottiin. Tämä on Big Brother. Mikrofoneja ei saa kastella. Okei. Upsidei. Sorry guys, wasn't we cannot get wet the microphones. Oh. Mitä mä hiuksiin? Tää. Blanket please. Blanket. It's cold. Missä ei oo? Blanket. Mitä? Peitto. Blanket, huh? Wanker. Anna toinen, por favor. Mulla tulee kaikki kielet sekaisin, sorry. Mullakin on mennyt vittu kaikki sekaisin. No niin, pistä kädet sinne. I like cooling ice now. Siis kato. Mulla on ihan lämmin. Lämmin käsi. Ajaa. Hyvä Tani. Kato, tähänkin tulee sinne. Koko ajan. Tiedätkö mitä stressaamista? Mullakin tulee just kauan, mullakin on tullut. Niin, menkat. Sullekin tulee menkat. Onko sulla menkat? Ei. Onko sulla os? No se on pille meidän. Onko se silleen? Harmoni Finni. Ja silloin kun kuukautis kertoo noin. Sulla tulossa... Mut ei, mulla ei tule ikinä. Jos mulla on ressi tulevat. Kerran kuukautis. Niin kuin tää on tullut. Ja nää. Jännittää sua niin paljon, että käytät sen takia. En mä jännitä yhtään mitään. Sä luulet, että sä et jännitä, sä jännität sisällä. Niin. Tulee tiedostumatta Kyllä. Se on psykologi. Vittu laita hiuksia. Psyykkistä. Mitä mä mukaan jännittäisin? Sä jännität. No, ei sitä itse sun sydän niinku koko ajan on lyö enemmän, tai siis nopeammin. Vaikka sä olen mitään jännittämistä. Oh, no,
Sara says no, and Asa says like maybe you don't know that you are. Yeah. Like having stress. I think you know when you're stressed. No. Maybe your body tells. Yeah. Not always. I think it's because of all the chocolate and fatty food, greasy food. That's also because I eat more healthy at home. Sure. And I don't eat white bread at home. Never. And I eat white bread here. I don't eat butter. I eat 100% ruislepa. Ruislepa. Yeah. Is that bread? Yeah. Anyone doesn't put white bread in your mouth. Brown. No. Brown. Brown. Brown bread. You can make a choice. It's healthier. It's true. Misha told her. Where is the fire machine? Huh? That's a fire machine. But it's not because of the white bread. It's just a part of it. Toponi, väistä. Se kerran päivässä. What was that? Pari litraa päivässä pystyy juomaan ihan. Ihan turha vittu suoristu hiukset. Monta nyt oli 5. Joo. Tää on semmonen huomioon, tai vitsi pitää jäädä tehdä siitä. Todellakin. Siinä voi olla. Että oikeesti voi lähteä 2. I have been there 83 day. Now, but you're gonna be. Yeah, you're here. Gonna be. At least. I'm gonna be at least 2 months. Okay. Yeah. And I'm 83. Wow. And Sami and Dana. No, Dana is. But I'm Sambo. Sambo, yeah, Sambo is gonna. What are you talking about? What is going to be in the final? 83. Oh. 2 weeks. Jos seuraavasta niinku päästään, sit on finaaliviikko. One. Eli yksi tiputus. One! Only one! Onks finaaliviikko ensi viikolla? What? Milloin se sitten? If you passed. No. One after this. 93. Eli ensi maanantaina, mut sit ennen kuin seuraavana maanantaina on finaali. One before final. Nyt on vielä 3 jäljellä. Yeah. Sunnuntai, we just seuraava sunnuntai ja sitten vielä yksi sunnuntai. If we stay, we are in final. Okay. Ja sitten on finaali vasta. Okay, yeah. Two. But you don't know yet the schedule of final. Yeah. We're not sure. Marlboro. Big feeling that it's gonna be like 97 days. Yeah. 97 days. So long time. Onko pyönnästä tupakkaa? Never know. But here on it's very fast. Yeah. Really fast. No, yeah. Can't imagine. It's only high winds. I thought it's gonna be slower, because we're here and we're like... Eli, niin. Jos tota... Ei tää viikon, meni. Jos seuraavasta ei puto, you don't have much to do, but... Sit finaalis on. It's not here, because we're like... Having fun and looking at anymore. Kaikki varmaan on finaalissa. Ollut silti alusta asti, niin oikeasti nyt tällä kertaa oli semmoinen hetki, että jos menisi, niin nyt menisi tällä viikolla, mutta kun ensi viikolla, jos niinku joutuu lähteä, niin arvaa kun vituttaa, kun niinku siinä on sitten finaaliviikko. Enää ei ole pudotusta. Ehkä. Asatut tänne päin. Osaako? Mitä se siellä hiilasi? Aika sais. It's gonna be ending. What? Siinä on niin pitkä matka. It's gonna be ending soon. Yeah. Plus all the eating stuff is here. Why should I be there where there's nothing to eat there? Do you want to eat everything? Why not? Why not? Given a long enough time period. Yeah. Don't fart. Oh. Shots? Big fish. Shots. Very shots. Big fish. It's a fucking cake. You sit and you see big fish. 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 Fish
Ryppa. Niin sanottiin eskarissa. Something. Ryppa. More. Eskarissa sanottiin ryppa. Did you pass? Ryppa.